Hyvät kuuntelijat, on kirkas keskiyö, kun olemme nousseet erääseen tähystystorniin täällä Karjalan kannaksella seuraamaan Pietarin Neuvostoliiton toisen pääkaupungin paloa suomalais-saksalaisen rautaisen saartorenkaan sisäpuolella. Tykit jyskävät ympärillä. Pietari palaa, Pietarin kaupunki valmistautuu tuhoonsa rautaisen vanteensa sisäpuolella. Täältä avautuu tänään kerrassaan ihmeellinen, harvinainen näköala. Lännessä ja pohjoisessa liekehtivät mitä komeimmat revontulet. Koko taivaan kansi on sillä suunnalla vihreä, luonnon suuri, imalteleva ilotulitus, elämän luonnonvoimien symboli. Ja tuolla edessämme, silmiemme edessä, jalkojemme alla, muutamien kilometrien päässä palaava Pietari, kuoleman, ihmisvoimien infernaalisen helvetin symbolina. Tähti taivaan tähdet sulautuvat tuolla taivaanrannassa tulenliittyen mahtavaan kudastukseen, jonka keskellä 10 valonheittäjät uhkana valkeine säteineen etsivät saksalaisia lentokoneita kaupungin yllä. Kaupungissa näkyy tänäkin yönä olevan 2 erillistä, suurta, valtavaa valoaluetta. Toinen niistä on suurempi, jossa tuolla Nevan suuntienoilla, jossa leveä punainen valomeri ilmaisee saksalaisten pommituskoneiden löytäneen tärkeät kohteensa. Tämän paloalueen laajuudeksi, leveydeksi on mitattu kokonaista 5 kilometriä. Toinen tulimeri kajastaa enemmän tuolla vasemmalla, jossakin kaupungin itäisessä osassa. Täällä suomalaisten puolella, täällä on käynnissä ankara taistelu. Suomalaiset tykit puhuvat rautaista kieltään ja lähettävät kovia pakettejaan venäläisten asemiin, joissa varmasti tälläkin hetkellä kuolema ja kauhu ovat vallitsevina. Saksalaiset pommituskoneet ovat parhaillaan kaupungin yllä. Valonheittimien vilkas risteily osoittaa sen meille tuolta. Voimme paljain silminkin nähdä täältä käsin pienten, kirkkaasti loistavien tulikärpästen ammahtavan kaupungin kaikilta puolilta kohti tulen kajastuksessa olevaa taivasta. Pietarin vahva ilmatorjunta toimii, mutta se ei pysty vastustamaan saksalaisten musertavaa hyökkäystä, ei tänään sen enempää kuin muinakaan päivinä. Pietarin kohtalo on sinetöity, saartorengas, rautainen vanne kiristyy kaupungin ympärillä hetki hetkeltä. Suomalaiset sulkevat tien sovellaan tänne pohjoiseen. Saksalaiset joukot ilmoittavat lähenevänsä kaupungin keskustaa kaikilta suunnilta. Ympärillämme tuolla pimeydessä alhaalla vilahtelevat metsien kätköissä suomalaisten tykkien punaiset suunnilkit ja lähettävät kovia granaattejaan ryssien asemiin, jotka tuolla itsepintaisesti yhä puolustautuvat, yrittävät estää Pietarin tuholta, mutta kaupunki on tuomittu kaupunki palaa edessämme. Olen viime päivinä haastatellut täällä Karjalan kannaksella saatuja venäläisiä sotavankeja, ja heidän kertomuksensa mukaan on kaupunki selvästi jo häviön partaalla. Kaupunki on täyteen ahdettuna ihmisiä, joita suurin joukoin on evakuoitu kaikilta lähiseuduilta Pietariin, saksalaisten joukkojen uhkaamilta paikkakunnilta etelästä ja Karjalan kannakselta suomalaisten edetessä. Kaikki puistot, joissa ei ole Pietarin ilmatorjunta-aseita, ovat täynnä siviiliväestöä. He asuvat paljaan taivaan alla, osa on rakentanut avu- ja lehtimajoja suojakseen, osa asuu vain puitten ja vankkurien alla. Elintarvikkeiden puute muodostuu yhä huutavammaksi.